Edustaja Laakso. Arvoisa puhemies! Käytän kuljetusalan termistöä tässä, että kun puhutaan, että kuka on ajanut kuinka paljonkin, niin mä veikkaan, että mä oon HTC-junaa peruuttanut enemmän kuin te muut olette ajanut eteenpäin. Mutta tilanne on sellainen, että tässä vähän sekoittuu nyt jutut, koska meillä on aikaisemmin hyväksytty kuitenkin 76 tonnin painoiset ajoneuvoyhdistelmät, esimerkiksi puutavararekkoja, minkä pituudet on 25 metriä ja 25 senttiä. Nyt nämä HTC-junat on 34 metriä pitkiä, ja nämähän todellisuudessa sillä samalla painolla rasittaa oikeasti niitä siltoja ja teitä paljon vähemmän, koska se on 10 metriä lyhyemmälle matkalle tulee se sama paino. Eli tässä nyt aavistuksen puhutaan siitä samasta asiasta, mistä puhuttiin silloin, kun näitä painoja nostettiin 60 tonnista 76 tonnia ja lisättiin akseleita. Nyt tämä HTC-juna, kun puhutaan näistä 34-metrisistä yhdistelmistä, niin tässä kohtaa on huono keskustella enää tästä samasta asiasta, koska nyt tässä oikeasti käy kuitenkin todellisuudessa päinvastoin. Tämä on silloille niin kuin parempi asia. Se on eri asia, että me ruvetaan nostamaan samalla tasolla painoja, eli ruvetaan nostamaan, niin kuin jossain nyt on joku esittänytkin, että ruvetaan vetämään lähelle 100 tonnia se kokonaispaino. Silloin se keskustelu tietysti joudutaan keskustelemaan näiden osalta tiestön ja siltojen kestävyyden osalta, mutta tässä kohtaa se on just toistepäin. Edustaja Kiljunen. Arvoisa puhemies, nyt on äänessä ei-asiantuntija.